Aitojen kanssa tapahtuva lantiosennon liikunta toimii hyvänä rytmiharjoituksena ja myöskin voimaharjoituksena. Kylki edellä, hypähdellen rytmikkäästi. Pysytään päkeellä, kädet rytmittää suoritusta. Helppo, nopea kontakti terävällä polvella. Päästään viimeisen aidan yli, niin palataan saman tien. Lantio korkealla, terävä polvi. Heilurit. Naama eellä. Voimen loitontajat, lähentäjät lämpöiseksi. Pysytään päkiällä. Ja tuu kanssa takaperin, kun sä oot niin taitava, pääset perille. Viimeisen aiden jälkeen sama takaperin. Toimi hyvänä yleislämmittävänä liikkeen. Hyvä. Pakaran herättely, jalka kiertää sisäkautta pienellä hypäyksellä. Reilu kierto, jalka rennosti alalta. Hyvä. Aitakävelyt. Koko jalalta päkiälle rullaten loppuun asti työntäen. Huomaa aitojen vähän kasvanut väli. Kantapäältä päkiälle loppuun asti lantiosta työntäen. Ja sama peruuttaen. Voi liikkua käsillä voi alkuvaiheessa, helpottaa ottaa vähän tukea. Ja kun tasapaino löytyy, niin ilman käsiä liikkuu laajasti. Sama aitakahlaus hypellen. Pysytään päkiällä. Alkuun lyhyellä aitavälillä. Seuraavaksi kasvataan väliä, jolloin korostaa lantion työntöä vielä eteenpäin. Päästään tökkäämään eteenpäin. Aitakahlaukset. Hypelle. Mallataan normaalia aitajuoksua, etujalka suoravesti, polvi koukussa, ponnari kiertää. Ahdas väli, jolloin joutuu lantiolla tekemään työtä. Purista itsesi ylhäällä, pysyy päkiällä. Äskenen hypähdellen etujalka pakaran kautta ponnari kiertää sivusta. Päkkiällä mahdollisimman rytmikkäästi liikkuen.